Ihaha, ihaha, evo herra, murtra. En mä mitään nukkunut. 30 euroa. Jalkahieronta ja höpön. Pelimiehiä vai? Alkulämmittelyä. Joten kierrelkää ja katselkaa vaan ihan rauhassa. Hei, lata, nyt, noin! Aika nenäkästää uusi hippiäinen. Ihan nopeasti vaan. Jäiköhän mun avaimet niiden mun eilisten housujen taskuun? Ja aika perusteellinen juttu onkin. Katos. Hämärään. Aha. 5 tonnia! Jukka Palmu. Ai minä vai? Voi helvetti! Musta 8. Aha, mä oon siis oikeassa. Anneli Mansikka lisäs. No niin. Ai jaha. Ai jaha, onkas Julia ruvennut diivailemaan sullekin? Tania. Siinä missä rotat ja torerat. Taneli! Luumukisseliä. Yksilöterapia. No, todella hyviä, mutta jos on vedän nää kaikki, niin mä en mahdu tähän edes. Turpo kiinni. Supermarkettiin. Poliiseja ja sheriffejä. Eli täällä tehdään työt sillä tavalla, kun mä haluan. Kas niin. Kiva. No ei tää haisis yhtä. Tuskin Elinakaan sinne kurkkiin. Karvanen. Kari. Elina. Mitä helkkaria? Rahantuloa ei voi estää. Voi saakeli tätä elämää. Alaikäiselle. Vain taivas on rajana. Paskaa. Suonikohju tai muutama liikakilon. Suonikohju. Voi saakeli tätä elämää. Mitä helkkaria? Siellä saisit määräillä mieles mukaan. Kengänkuva persuksiin. Voi saakeli tätä elämää. Miten helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? Oli miten oli, mutta ei musta. Pakkaa tavaras heti! Minä on herra talous. Ismo, lopeta! Et voi olla tosissas. No vietä. Saanko huomauttaa? Mitä? Seppo. Älä sinne selittele, sä oot jäänyt kiinni jo! Mitä? Voi helvetti. Sinne meni. Seksi Seppo. Tää ei liity kauppaan ollenkaan. Voi perhana sun kanssas. Tossako mä sitten nukkusin? Mitä? Seppo hei. Helvetti. Mulla on siinä vähän huonoja kokemuksia. Mehumaija. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. No minkä ihmeen takia? Onhan noita hotelleja. Mitäs tuosta? Kato nyt. Asiakkaatkin lähtee täältä pois, kun sä riehut noin. Tadaa! Älä nyt turhaan stressaa. Julialla ei ole varmaan mitään hätää. No kyllä, tämä tuli nyt jo selväksi. Sä et kyllä vaikuta oikein innokkaalta kylpylälähtiöltä. Hiljaa! Kas niin. Hienolta näyttää. Ehtinen taistelusuunnitelmat tehdä myöhemminkin. Et voi olla tosissas. Ja hyvää tuloa. Oi. No niin. Annas kun minä autan. Mä oon vaan niin turhautunut. Kas niin. Luritetaan litku pulloon. Hei, vähän käytöstapoja. Älä sinne selittele, sä oot jäänyt kiinni jo! No hyvä on. Hei, lata, nyt, noin! Jaa. Onks tullut joko este vai? Hieno homma. Hyvää työpäivää, rakas. Ai jaha. Tietysti se on Ossi. Pomoja. Kiitos kun muistutit mua. Minkä takia sä oot nykyään aina niin kireä? Hienolta näyttää. Musta herkkonen. No niinpä niin. Ukin röllityttö. Taito. No vieteri. Ja se on Koita nyt rauhoittua! Pidetään tää pannuhomma kuitenkin meidän kahdenvälisenä salaisuutena. Kas niin. Taito. Ei. Kaikki tapahtuu aivan liian nopeasti. No niin.
Kävelsit sä sen kihlasormuksen, jonka mä ostin Ullalle? Kyllä. Saadaan vähän uutta ilmettä tähänkin huusholliin. Aivan kuten haluatte, ylhäisyys. Sä ootkin fiksu tyttö. Mä sanon, että tärkeintä tässä on tää puuhailu, eikä sunkaan se lopputulos. Siitä tekijälle paljon iloa. Petihommat pelittää. Mitäs sanot? Mitä? Hautajaiskahvia tässä juodaan. Kaupan seinällä. Hyvä! Hienot on hepäneet. Ja kalliit. Seppo hei. Niin. Miten helkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? Oho! Oi, oi, oi. Katos, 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 katos. Aha, mä oon siis oikeassa. Annas kun minä autan. Ai Oonalle. Yhtää se pitäisi. Ihahaa. Ihahaa. Evo herra. Kiitos kun muistutit mua näistä aarteista. Sokeria 6 kiloa. No kyllä tämä tuli nyt jo selväksi. Kristo, tiedä miten sitä Elinasta on tullut tommonen komentelija. No niin. Hirsikka, peruna, muussi, tomaatti, puolakki, peruna, mozzarella, lisäsiä. Oi saakeli! Ai. Ettes yhtään häpeä. Ai jaha. Ai kiitoksia. Oi. Katos. Ei. Tadaa! Anteeksi! Kas niin. Tietysti se on Ossi. No minkä ihmeen takia? Joo. Niin ollaan. Haluut sä turpaas? Ehkäpä. Tadaa! Sattuuhan sitä, kun viski virtaa ja järki seisoo. 30 €.